Hei, terveisiä täältä Yritystä Stadin tapahtumasta. Olen Johanna Hallikainen Fonectasta ja semmoisia terveisiä päättäjille, että PK-yritykset työllistävät tälläkin hetkellä Suomessa enemmän kuin suuryritykset, eli työllisyyden tukeminen ja verotuksen helpottaminen ovat edellytyksiä yrittämisen parantamiseksi. Miksi nuoren kannattaisi ryhtyä yrittäjäksi? Hyvä liikeidea vie pitkälle ja nuori sukupolvi osaa uuden ajan markkinoinnin. Digitaalinen markkinointi on tuttua, sähköinen markkinointi ja sosiaalisia medioita osataan käyttää hyvin hyödyksi. Sillä pääsee jo pitkälle uudenlaisella kohdennetulla markkinoinnilla. Fonecta yrittäjien yhteistyökumppanina tarjoaa uudenlaisia markkinointikeinoja, uusia tapoja tehostaa myyntiä ja markkinointia. Näistä jäseneduista ja muista palveluista saa lisää informaatiota meidän Yritystä Stadin osastolta ja myös www.fonecta.com-sivustolta. Kiitos.